Terve. Aeksetan ehdotti mulle kommenteissa joku aika sitten, että maistan näitä Boltsin Tex-Mex kaurasiemen pyöryköitä. Ja ajattelin sitten, että kun Tex-Mex lupaa, että siinä voisi olla vähän makuakin. Ja mä oon näistä Boltsin tuotteista tehnyt aikaisemminkin videoita, niin mä laitan tuonne kuvaukseen linkit niihin. Niin. Tämä on Tex-Mex pieni kaurasiemen pyörykkä ja naposteluun, takoihin, tortilloihin ja salaatteihin. Tämä on sitten lisäaineita, runsaskuituinen ja vegaaninen ja aineosat on siemenet, on auringonkukkasiemen, pellavansiemen ja kurpitsansiemen, 18% EU ja muu kuin EU. Ja vesi täysjyvä, kaura, hiutale, Suomi. Sitten kuitu, 17% EU. Paahdettu sipuli, kuvetettu rapsiöljy, mallastettu täysjyvä, ruishiutale ja jauho. Sitten sinappi ja Tex-Mex-mausteseos, muun muassa sili, juustokumina, mustapippuri, paprika, valkosipuli, sipuli, glukoosi ja aromit. Pehmäjauho, jodioitu suola, sata sisältää soijaa, lämmitys, sitten laita tuotteet kuumennusta kestävään astiaan ja lämmitä ohjeen mukaan. Pakattu suojakaasu. Ei tässä ole kyllä mitään lämmitysohjeita. Ravintosisältö. Tässä on sitten 396 kilokaloria, rasvaa 27 grammaa, hiilareita 31 grammaa ja ravintokuitua on 7 grammaa ja proteiinia 8 grammaa ja suolaa grammaa. Ja valmistaja on sitten Boltz Oy, niin Turusta. Että semmoset oli niinku ne jutut. Ja on tässä lämmitysohjeita. 10 minuuttia 175 asteessa uunissa. Sitten maksimi minuutti mikrossa ja paistinpannulla 6 minuuttia airfryerissa 3 minuuttia. Että semmoset oli, ne en vaan huomannut heti sitä. Mutta ei mitään, niin otetaanpa pakkaus auki. No tätä on nyt suotta tässä vielä, niin kun se on suojakaasuun pakattu, niin antaa hetken aikaa olla. Katsotaan sitten vaan, mitä täällä on sisällä. Ei täällä kyllä kauheasti mitään siliä näy eikä tämmöistä. Aika murenevaa. On tässä kyllä hyvä maku. Siis, että ei siinä mitään. Katsotaan, ei tässäkään kyllä näy niin kuin sillä lailla, mutta maistetaan toinen vielä. On kyllä hyvä maku siellä, että ei siinä mitään kylmänäkin. Ja tämä tuoksukin, kun se on vähän toi suojakaasu sieltä häipynyt, niin on ihan ok, mutta ajattelin sitten tehdä semmoisen jutun, että mä laitan muutaman mikroon ja sitten maistetaan, kun siihen tulee mikrossa ja sitten mä ajattelin paistaa muutaman paistinpannulla, mutta lämmitetään nää ensin. Mä en kauheankaan vaan pitänyt näitä, se tuli aika kuumia. Kyllä nää tuoksuu ihan kohtuu hyvältä näin lämpöisenä. Maistellaan nyt sitten lisää. Ei tästä oikein tule semmoista silinmakua. Mun mielestä. Ja sitten purutuntuu. Mä näen tämmöistä vähän niinku letkua sillä. Ei pysy kasassa, mutta purutuntuma on semmoista, että nää niinku vähän sulaa suussa. Että ei näitä kauheasti täydy pureskella. Tuo koostumus tosiaan on semmoinen, että
Nämä menisi muuten ihan täysin lihapullista, josta tänään pysyisi paremmin kasassa. Kyllä nämä ihan maukkaita on, vaikka nämä on vegaanisia, mutta paistetaan muutama pannulla, niin sitten minkälaisia niistä tulee. On se jo lämminä, ei sitä kauhean kuumaksi parane paistaa, niin paistaa, kun lämmittää, mutta pistetään nyt sitten sinne niitä pyöryköitä. Laitetaan hiukan pienemmällä täällä levyä, ettei ne palaa. Tuossa lukee, että 6 minuuttia pannulla, niin kaipa se sitten sen verran siinä täytyy olla. Näistä tulee varmaan voissa kyllä ihan hyvän makuisia. Eiköhän ne ala olla tässä jo paistunut. Otetaanpas pois ennen kuin palaa kokonaan, kun tää on sillä varmaan aika herkkä palaamaan. Tämmösiä niistä sitten tuli. Ei muuta kuin maistelee. Ne aika kuumaksi tuli, joo. Kyllä näistä ihan hyvä tuoksu tulee. Että kiitos vinkistä vaan. Nää on kyllä ihan, ainakin oli tuossa mikrossakin, tuli sillä ihan hyväksi. Mä en tiedä sit tuossa pannulla tai mikrossa, että onko näitä paljon eroa, mutta on nää ehkä vähän sillä niinku rapeempia. Siinä pakkauksessa luki, että pieniä, niin kyllä nämä on pieniä. Nämä maksaa jotain 2,5 euroa. Ei näissä niin kuin kauhean kilohinta, se on vähän 20, ehkä jotain 11 euroa. Tuossa oli muistaakseni 230 grammaa. Mä en muista, kuinka hyvin ne pysyi kasassa ne polsit, mitä mä oon tehnyt. Mut nää on sillä lailla, että kun painat haarukan tohon, niin melkein hajoo. Ja nää ei oo mitään tulisia, vaikka siinä oli siljakin, että nää maistuu sillä lailla mausteisilta, että kyllä tässä niinku hyvän makua. Maistetaan vähän tän sinapin kanssa. Mulla on tää pöytsämaan sinappia, niin tää on aika tujua. Tai itse asiassa väkevää siis oikein kunnolla, niin ei pistetä kauheasti. Kyllä sinappi antoi hyvän säväyksen. Mä tosiaan mitä siinä oli ohjeessa takoihin ja tämmösiin, kyllä nämä on ihan tälläkin aposteltavana, niin ihan hyviä, vaikka kylmänä kastaisi lippiin. Että ei mikään vaikka tämä on vegeruokaa. Tuli mieleen, kun me oltiin Kuopuksen kanssa ja hänen lapsien kanssa, niin syömässä tuo Ikeassa lihapullia. Ja mitä siinä oli? Tai se oli sellainen seisova pöytä ja siellä oli kaikkea susia ja muuta. Ja mä sitten tietysti söi varmaan paikan konkurssiin, kun mä ensin otin lihapullia ja salaattia ja noita. Ja Ikean lihapullat on ollut sillä lailla kuuluisia, että ne on hyviä ollut tai sillä lailla, miten se sanotaan. Ja mä en sitten katsonut sen kummemmin, mä otin niitä ja sitten Kuopustytön poika sitten, se vanhempi, sanoi, kun oltiin syöty, että mitä tykkäsit lihapullista. Mä sanoin, että ihan hyviä. Hän sanoi, että joo, ne oli vegelihapullia. Eikä niitä kyllä erottanut yhtään siis, että sillä lailla. Otin mä sitten sussejakin siinä vielä varmaan jotain parikymmentä jälkiruoksi, kun se seisova pöytä, mutta tämmöistä sattuu. Mä niitä esimerkiksi niitä
poltsin muita, mitä vaan niin kuin ne morokkopullatkin, niin ne oli ihan hyviä. Mä oon niitä aina silloin täällä nostanut näitä kaikkia. Ei näitä niin kuin aina syö, mutta silloin täällä on ihan vaan. Pistäis vähän enemmän sinappia vielä. Nämä ei ollut sillä lailla pettymys, siis mä odotin tietysti jotain vähän tulisempaa, mutta nämä on semmoisia hyvän mausteisen makuisia, että ei tarvitse välttämättä aina olla semmoista, että ei maistu kuin siili. Kyllä mä suosittelen maistaa, ei siinä mitään siis. Ei saa olla ennakkoluulonen, koska no, veke, mutta niin. Kyllä nämä silloin mulla jatkoon menee, että kyllä mä nyt varmaan niin kuin joskus ostaa, jos on vielä 30 lapulla, niin tietysti ostan punaisilla lapuilla ilman muuta, mutta ei näe mitään niin kuin superkalliita ollut, että näitä voisi käyttää jossain salaatissa ja tämmöisessäkin, että suosittelen mä maistaa, vaikka mä luulen, että mun kaikki katsojat on A-luokan lihansyöjiä, mutta no joo, se oli taas niitä hanskin vitsejä. Mutta ne oli ihan sillä lailla kyllä hyvän makuisia. Mutta eiköhän tää tässä sitten taas ollut ja kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavien videoiden parissa ja muuta kuin morjens. Harmi kun ne loppu.